Siinä se on, kuulkaas ihmiset, ruuna reipas. Kyllä. Ruuna reipas tosissa on siinä. Mukavaa lauantaita itse kullekin. Jaha. Pikkusen jos väistäisitte, niin ei hirveitä aksidentteja pääsisi nyt tässä syntymään. Kiitoksia, kiitoksia, että väistitte. Joo, tosissaan lauantaihan se on ja siellä vähän pilven tynkää näkyy taivaalla. Taivaalla näkyy tosissaan pilviä muutamia. Mitenköhän lie tuolla Espoon suunnalla? Onkohan Espoon suunnalla pilvinen taivas jollain henkilöllä? Minä vähän epäilen, että siellä aurinko paistaa jollekin ihmiselle melkoisen kirkkaasti. Tämä Eurojackpot-voitto napsahti sinne Espoon suuntaan. Onko se nyt 61 miljoonaa euroa, niinhän se taisi olla. On se niin järkyttävä summa rahaa, että eihän semmoista yksi, eikä kaksi, eikä kolmekaan, eikä varmaan kymmenenkään ihmistä, niin ei semmoista summaa saa tullattua niin yhden ihmisen elämän aikana niin sanotusti normaaleihin ostoksiin. Että on kyllä ihan käsittämätön summa rahaa. Mun mielestä tommonenkin, niin jos olisi vaikka niinku 10 osaa tai 100 osaa vaikka mennyt, niin siltikin siitä olisi niinku tullut vielä ihan älyttömästi rahaa. Niinku 10 osaa niin 6,1 miljoonaa euroa. Oho. 100 osaa, niin onko se niinku 610 000 euroa sitten olisi 100 ihmiselle siitä tullut. Hirvittäviä on summat. Että mitähän sitä, jos niinku yhdelle ihmiselle tuokin käsittääkseni nyt sitä napsahti, niin mitähän sitä oikein, siis mitähän rahalla tekee oikein? 61 miljoonaa euroa. No tietenkin, jos noin niinku ajattelee meikäläisen tyhmällä päällä maalaisjärjellä. Siellä on muuten hienoa maalaismaisemaa. Hienoa maalaismaisema on siellä. Niin. Kyllähän sitä nyt varmaan asuntoja kannattaisi ostaa ja vuokralle laittaa. Sijoittaa. Vaikka noin paljon kuin rahaa, niin ei sitä enää varmaan hirveästi vaikuta, että tuleeko sieltä nyt vuokratuloja vai eikä tule, mutta ei kai niitä nyt pankissakaan kannata makuuttaa tuommoista summaa. Laittakaa viisaammat, jos tiedätte, niin kommenttia, että mitä sitä tommosilla hirmusummilla sitten oikein kannattaisi tehdä. Juu, tämmönen pienoinen pätkä tähän lauantaihin. Ja tällä biisiin. Eipä tällä kertaa tämän kummempaa. Onnea Espooseen! Mikä siinä on homman nimi? Aika uuden livakka Volvo näkyy olevan tuota nyt vähän niin kuin probleemissa.